Joo, semmonen tuli siitä. Tää eihän se vielä valmis oo, kun tuo aasen kääntö pitää vielä jossain vaiheessa rakentua tuohon. Mutta tämä peräosa nyt suurin piirtein on. Pitää nämä ei kun vasta heippailtu, niin pitää nuoville katsella suoraan ja hitsata lopullisesti nuo. Mutta eiköhän se siitä. Kohta loppuu lämpimät kelit tullut pakkasta, niin ei sitten ennen tarkene värkätä tätä yhtään ennen. Joo, vielä maasto-ominaisuuksia kuiva harjoitella, niin ei justi ota puihin tuo teliku on tuossa topparissa melkein, niin ei ota kiinni tuohon.